Se alkaa pienestä, siitä kun ei kerro olevansa surullinen tai ärsyyntynyt, siitä kun ei sano, että rakastaa, vaikka tietää, että pitäisi. Sitten se syvenee joka kerta, kun karkaa ovesta ulos sanomatta toisille heippoja, syvenee, kun palaa kotiin tervehtimättä. Päivät kuluvat ja lopulta puhumme vain siitä, mikä on välttämätöntä, laskuista, aikatauluista ja muusta turhasta. Lausumme sanoja ääneen, mutta olemme kadottaneet yhteyden. Emme enää edes riitele, ja vaikka asumme saman katon alla, kumpikaan meistä ei tiedä, mitä toiselle kuuluu. Emme näe, emme kosketa, emmekä suutele toisiamme. Kun käymme nukkumaan, emme toivota hyvää yötä, sekin on liikaa. Makaamme sängyssä vaiti, molemmat omalle puolelle linnoittautuneena. Sitten toinen sammuttaa valot, yllemme laskeutuu hiljaisuus, jota kumpikaan ei pysty murtamaan. Pimeydessä mietin, miten näin pääsi käymään, mihin kaikki hyvä ja kaunis välillämme katosi, miksi lopetimme puhumasta toisillemme. En keksi yhtäkään kunnon syytä. Käännyn suhun päin ja haluaisin vetää sut lähelleni, mutta vaikka olet aivan vieressä, olet jo kuitenkin liian kaukana. Siksi suljen silmäni ja tyydyn kuiskaamaan mielessäni. Kaipaan sinua.